No niin, moikka vaan. Perjantaita. Pyramiidi perjantai. Ja tää oli uutuuspeli tullut tämmönen, jätkät ja jokeri. Ja pelataanko me tuosta, tuossa olisi ainakin 3 eurolla ihan hyvä voitto. Ihan miten vaan. Semmonen mukava voitto. Niin. Hihihi. Ja ota sä ohjat, sä tykkäät korttipeleistä, niin eli 2 pitää valita, josta tulee 13 yhteensä. Niin sit sieltä aukeaa aina auki. Ja sit voi ottaa lisäkortteja, jos tuntuu, että ei millään lähe. No ei sen taida olla. Jos 2 kortista. No 9 ja 4. Ja sitten kunkku. Kunkku on myös semmonen, se lähtee yksinään. Missä on kaikki 6? Niinpä. Kortit loppus. Ei sopivia. Tää oli tämmönen. Pelataan uusi. Haluatko sä kokeilla? Ei, pelaa siellä vaan. No sieltä lähtee kunkku heti. No mikäs tämä sitten? Se on varmaan se jokeri. Aa, sen saa minkä kanssa vaan. Mä pidän 5 vaikeena, tai kuningatarkki on vaikea, vaatii S. Jaha. Ilmaispeleillä tää ei ollut läheskään näin nuiva. Tämähän, ei varmasti. Tämä antoi aika helpostikin kaikkea. Ei sopivia, se loppui siihen. No, pelataan vielä 1. Sitten on lähelle 10 pelaa. Ai sä pelaat 3. Pelataan pienemmän. Joo. Pelataan 2, jos haluaisi. No niin, se on. Kunkut lähtee sieltä heti. Jättikä ja 2. Joo, 2 ei löydy nyt. Mikä näistä on vaikein? Ja onko siinä mitään? Onko sillä väliä? Niin. Nyt sieltä tuli se 2 sitten. Nyt on jätkää 2 ja 1 ja kuningatar. Oho, kato. Ensimmäinen voitto ja toinen voitto. Ja se lähti siitä saman tien. No ei sitä saanut. Siitä ei saanut mitään, se vaan hävisi. 4 euroa. Kato, voitto. Me ollaan siinä, mistä me lähdettiin. Haluatko pelata vielä yhä? Feeling lucky. Ei me nyt kyllä siinä olla vielä, kun pelattiin 2. Ah. 10 peliä, niin, ai niin ei kun 3 euroa peliä. Ei, niin. Eipäs, joo. Mä katson näin hyvä matikassa. Olisiko toi ja 9 tai toi ja 5 vai? En mä tiedä. No, miksi ei nää mene tonne ylös? No niinpä. No, uusi peli vielä. Kun on vaikee. Kolmonen ja 10. Katos, nyt meneekin hyvin. Eka, toi, oi, 2 voitto. Hihihi. Ei. Taas mulla on takas. No, minä tiedän pelata. No sitten pelata. Yksi vielä. Yksi vielä. Yksi vielä, yksi vielä. No
Nyt se jätkä sitten tuli siltä. Ei se enää ole. Ei se ole mitään. Kaikki loppus. Justiinsa. Hyvä. No niin. Joko mennään eteenpäin. Tuli nälkä. Joo. Nähäs joku Timangi. Print Studios. Kissi menee siellä. Ja... Milloin ruusasi tavaraa ja henkilö? Okei. Eli kauppakassivideo pitkästä aikaa. Oliko täällä joku toimintopanos? Joo. Kyllä. Noi, tämmöisellä mennään. Hissimusiikit soi ja... Oho. Tuommoista... Hissimusiikit soi, kun tulee hississä. Tämmöistä suihketta on joskus tuo etelässä tarvinnut. Muistelen kyllä Maijamissa, että taidettiin jo hommata. Mikä tuo Slipwitz? Onko se nyt oikeasti niinku... Värikynä. Ei jatku. Ei sieltä tullut mitään loppuhehkutuksia tai mitään lisämahkuja. Niin tällä bonuksella pääsee oikein sinne hissiin, hissimusiikkia kuuntelemaan. Tuo oli surkea. Olisiko vessapaperi tarjouksessa? Nyt se kissa menee siellä. Auttaakohan se mitään? On siellä lihaa tuolla kaapissa. Mihin asti me pelataan tätä? No, eikö se 124 en vielä ollut, kun mistä lähdettiin? Oho! Oho! Ei ton isompaa. Ai ei se tullut. No, onkohan meni sen no niin. Oho. Vähän back to back. Niin, toivottavasti tää lämpeni nyt. Only available at Winomart. Our signature spicy roll is sure to leave you feeling the burn. No longer do you have to worry. Tämä on aika mielenkiintoista vessa tai talousmatia. No, mutta se on jännä, miten ulkomailla ne on välillä vähän semmosia oudon näköisiä ne talous. No semmosia jättirullia ja se on semmoista jännää liukasta se paperikin vielä. Täällä saa ehkä niin Motonetistä autonhoitopaperia semmoista, just samanlaista, mitä ulkomailla myydään talouspaperina, mutta joo. Joo, ja sitten on outoa, että sitten on kaikissa noita talousaveissa, niin sitten niissä on se joku tuoksu. Joo, roskapussit ja paperit ja nenäliinat ja vessapaperissakin on tuoksu. Ja mä inhoan niitä yli kaikki. Se on vähän outo. Ihottumat kaupan päällä. Ei se, kato nyt. Ei itse. Nyt tulee tämmöstä tyhjää paljon. Tästä tulee vähän niinku käsänkääri mieleen pikkasen. Niin. Ohohoho. Tämmösiä kiusotteluja sitten. Yhden, mutta kaksi kun pyörättää. Juu, mä tässä kattelin kanssa, että sitten ollaan pelattu. Kipuroja lähestyy. Ei. Siinä se taisi olla. Okei. Ei me nyt saatu ostoskäyryihin mitään. Ei kauppakassi saatu. Jäi tyhjäksi. Jep, ja nälkä on edelleen. Nälkä on edelleen. Sitten on käytännön läheistä pelaamista, kuule. Nyt saata sitä ruokaa. Juu. Jane pääsee sushille. Kato, kun on iloisia susseja siellä. Missä täällä on? Siitä vaan pitää painaa. Vähän pelottava. Siellä on eukan pati. Vähän ehkä pienemmällä. Täällä on hei tuplauspanos. Otetaan se päälle tietysti. 50 senttiä varmaan ihan passeli. Joo. Testipeleillä se päästi
ensimmäisellä yrittämällä bonukseen, mutta nyt ei taina ole. Toi on hauska, kun se näyttää kieltä tää. Minä voisin tommosia syödä. Eihän nyt noin söpöjä voi syödä. Oi, avokadonikirejä. Mitkä se on teidän suosikki? Susseja. Onko sussit ihan no-no? Mä en vaan pysty syömään. Miten se noin kauheasti antaa? En mä tiedä. Mutta siis mä en oikeesti ikinä oikeesti kokeillut sussia. Että... Niin. Paha. Jos oot sä joskus? Se meni sinne. Tuli vaan kikkomania. Jos on semmoinen sussipuffa, niin mä vedän sitä muuta mättöä sieltä. Että... Ei se ole silloin kunnon sussi. No ei se ole. Se on aasialainen puffa. Niin. Mä taas yleensä niissä niin sussia ja sitten kevätkärleitä. Joo. Kiinalaisesta ruoasta. Ai, mutta ei tää ole kiinalaista, kun tää on sussia. Japanilaista. Kiinalaisesta ruoasta mä tykkään eniten niistä palleroista, mitkä on rasvakeitettyjä. Oho, sieltä tulee kuule vähän tulista maustetta. Mikä lienee tuo? Siellä on wasabia nyt. Se nyt voinut päästä meidät. Tää oli 5-5 peli, että tää on hyvin tiukka. Hei. Päästä nyt. Ei päästä. Kato, kun kiusaa uudestaan. Edelleen. Se tuli. Yes. 50 sentin panos. Noniin. Siitä tuli 11.20 heti. Nice. Ennen kuin päästi edes tonne asti. No, kyllä me saatiin ainakin back to back tästä. Ihan salee. Testipeleillä tämä antoi 118 euroa vai mitä se oli? Ei tämä mennyt kuule vielä mihinkään. Ai se ei antanut mitään. Se antaa vaan nää. Ai se antaa vaan ne. Vaan ne. Vaan 11 euroa. Mä luulin, että sieltä tuli joku bonus. Millä se bonus tulee sitten? En mä tiedä. Mitä sulla tuli sille? Ah, se on tois katterty. Se on kokkin pitää saada, niin sillä saa se. No, ei kyllä noilla kyllä ihan kiepat tulee näillä. Joo, en mä sitä. Mä luulin, että me nähdään bonus tässä. Mihin sä Steamille pelat? Olisiko 110 maksimissaan? Stop. Kato, yes! No nyt me saatiin sekin vielä. Oho, oho. Kymmenen ilmoitus. Ilmaispyöräilystä. Noni, take all. Ei, kiusottele, kato se nyt. Take all, se sussi on 100. Oi, se vaan nousee sieltä. Come on, no niin. Ei saa tämmöstä kiusattelua olla. Tässä voi kuule käydä niin, että ei anna paljon mitään. Niin voi. Se on 165 kertoi. No niin, stop. Anna nyt se nainen. Kato, yes. Anto. No niin. Sussit hihnalta. Nice. Hyvät efektit. Mm-hmm. Siellä olisi ollut 75 kertaa. Joo. Me ei saatu nyt sitä. Siellä olisi ollut 430. Niin olisi ollut. Nyt me ollaan siitä, mistä me lähdettiin. Pyörät on ainakin yksi vielä. Saako tuon 125 pyörittää? No pelaa. Nyt sitten vielä. I'm addicted to sushi. Mm-hmm. Ei se varmaan enää anna mitään. Annan uudestaan. Voiko ne tulla vähän tuohon keskelle? Niin mä mietin kanssa, että se on varmaan ne skatterit vaan siinä keskellä, koska ei se tiisannu enää niitä.
Jaha. 80 senttiä. Tos viimeinen. No se on nyt sitten. Okei. Okay. Minä tykkäsin tästä pelistä. No niin, mä huomaan. Aavistuksen jäi nakoon nyt, mutta niin. Ihan hyvin. Ei me 5 euroa häviölle tänään, ettei se nyt pahasti mennä. Se ihan kivasti antoi tämä peli. Joo. Uusi back to back. Mitä tykkäsit peleistä? Oliko uutuuksissa joku mieleesi? Ja mitäs me voitais pelata ensi viikolla? Niin, laittakaa, toiveita tulee. Joo. Ja keskiviikkona me sitten raudalla niitä pahvierpoja, että joskus niistäkin jotain tulee. Ehkä. Joo, pistä kanavatilaukseen, se ei maksa mitään. Saat ilmoituksia aina, kun meiltä tulee uusi video. Mm. Ja nyt me toivotellaan oikein kivaa viikonloppua. Vielä on kesä jäljellä. Noniin, moi moi. Moi moi.